Ota siitä! Moikka ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään mä oon tullut tänne Oittaalle Rikun kanssa. Ja itse asiassa tää on mun todennäköisesti mun vuoden viimeinen kierros, mitä mä pelaan frisbeegolfia. Mennään siihen vähän myöhemmin tässä videossa. Mutta tosiaan, ekaa kertaa itse asiassa varmaan OP Disc Golf -kanavalla ollaan täällä Oittaan frisbeegolf-radalla. Ja totta, nimenomaan Kalliometsässä. Tuolla mä oon kuvaillut, mutta täällä on vielä kuvaillut. Pidetään hauska viimeinen kierros tänä vuonna. Joo, meikä tuli suoraan koulusta, niin on vaan 6 kiekkoa, mutta niillä pärjää. Niillä pärjää Oittaan hyvin. Mä päätin vähän eri tavalla. Mulla on kaikki. Anna mennä. 84 metriä, vähän oikein. Eikä vielä mullari. Ei vaan semmosia tarvita! Ota siitä! Ei aloittanut video alaraudalla. Riku on asettu nyt rima vähän korkealle, mutta koitetaan parantaa tosta. Ei pysty. MT1 tai sensei. No. Saatoin mä CTP ottaa. Kyllä se aika lähellä on. Ei tän nyt holari vielä. Antaa pala. Ei huono. Oh. Äijä tää... Laitettiinko me ehkä vähän liian korkealle tän kierroksen niinku odotus? Tosiaan, 3 heittoa heitettiin. Tässä on tää surkea MD1 vaan alarauta ja näin kaus jäi. Sitten sen... Rikun sensei vähän keskinkertainen metri. Sitten meikän sensei puoleen metriin. Hävisin taas. Mitä? Ota siitä! Joo, kakkosväylä. 50 metriä alamäkeä. Fore. Ja skippi mille. Pönttö. Ei sentään. 5 metriä. Ei puu. On hyvä. Riku Forte suonari aloitus. 200. Olikin vähän putsia jäljellä. Tästä meikä stramplemestari. Helppo. Jees, nelosväylällä ollaan. Päivän 3. korjausoma. Pistin tolppaan tai alarauta, ei tosi nähnyt. Johonkin se osu. Rikul täs birdie putti. Forte 400 through 4. 2-3. Hyvä. What the hirvi doing? No, katsojat, tämä ei ole hirvi, tämä on peura tai kauris. Sieltä tulee 3. Tää. That's crazy, man. Tiedätkö, musta tuntuu, että ei koira. Näyttää kyllä vähän Saksan spanieli. No on se ehkä vähän sama näkö. No niin, siinä oli avaraluonto-osuus tästä videosta, mutta nyt olemme 7 väylällä ja Riku on ottanut 2 bugia putkeen, joten kiitos. Annetaan hänelle honorit. Ei, mehän saadaan niinku ihan kaikki kontentit tällä kierroksella. Vähän voi. Ei kyllä nyt, mutta... Niin. Se oikeesti... Legit. Ja millissä? Totta kai. Siinä olisi vähän niinku toi linja. Niin kyllä siis mä oon siis ihan niinku henkeä vereen paikallinen täällä. Representing OP Disc Golf. Mr. OP Disc Golf. Niin, kato. Se ei olekaan linjaa. Mä en oo paikallinen. Ei, mutta... Miten voi heittää noin löysän?
Menee. Ei liikunut yhtään. Mihin se kuvaa? Sori. Siis en mä säikähtänyt äsken just? Ante. Molemmat 4 alle. No etkä varmasti yrittänyt tuolta. Siis mä oon paikallinen. Tää nähdään miltä näyttää pora. Nyt Oiva näyttää miten muukalaiset pelaa ton väylä. Eiks niin? Kyllä. Siis toi on niin muukalaislinja. Ei! Niin. Siin näkee. Ei! Ei Jeesus. Ja rinkiin. No ei ihan. Siis tämmönen väylä, mitä heitätte? Kaikkialla on oikeastaan puita. Ja seuraavaan väylään. Näin. Mä haluun hidasta toimintaa viime väylät. 14 väylä. 90 metriä suora. Heitään sen sensei. Niin vaihdetaks mä ekaan? No mä vaihdetaan. What the dog doing? Kauha. Siis ihan oikein. Jaskin seit tätä kiekkoa. Janostolle. Ei ehkä näkynyt, mut melkein holari. No se edessä olevan kiveä. Varmaan kilsa pitkä. Riku, se oli ihan hyvä avaus. Se oli tarpeeksi hyvä avaus. Mutta! Minulla oli parempi. Noin. 136 metriä par 4. Voisikohan tämä olla mahdollisesti eagle väylä? No chance. Ihan pitänyt. Ehkä 32 metriä. Oot kajuhulat. Tietojeni mukaan Oiva heittää ei niin alivakaata kiekkoa. Tässä heitossa sillä on suuri riski. Mutta näemme, että hyödyntääkö Oiva omia heittotaitojaan vai epäonnistuuko tämä heitto. Heitto lähtee hyvin. Heitto on about... Ola rauta! Ei ole. Varmaan aika ilkeät rollit ottanut, kun on näin kaukana. Joo, alan rautaa osunut. 40 metrin rollit, ei se mitään. Mut tommonen kriini, niin totta kai me runataan se. Noni. Noni, kiitos. Se on siinä se, kun... Wow. Siis... Oiva showcase on meillä eagle. Tämä on X määrän pituudeltaan. Pori löytyy alhaalta. Ja OB-saari on tää on. Elikkä milliin pitäis heittää. Paikallisena haluan ilmoittaa, että saari on siis puoliksi hazardia ja puoliksi OB-aluetta. Se on hazard. Noni, Oivan heiton katsottua, kun kaveri heittää rangaistusalueelle. Me otamme sen varmemman pelin tässä. No hyvä. Mä jo pelästyin. Se on siellä. Saa nähdä. Se on oikealla vähän.
Saattaa olla Obel. Merci. No niin. Nyt te kärsivälliset, jotka olette jaksaneet odottaa tähän asti ja katsoa tämän videon tähän asti, saatte nyt tietää, että miksi ihmeessä tämä on vuoden viimeinen kierros. Mä oon tän off-seasonin tai seuraavan vuoden ajan Joonas Merelän valmennettavana ja hän suositteli minulle 2 kuukauden heittotaukoa, joten minä tottelen Joonasta. Elikkä, ja sitä mä joulukuussa varmaan hirveästi heittele muuta kuin sit alkaa hallivuorot. Elikkä mun nyt pitää keksiä, että mitä mä keksin teille kuvattavaa, kun ei voi heitellä, mutta kyllä tässä nyt jotain keksin. Puttailla mä saan, mutta tosiaan en saa heittää. Ja tää on perusteltu sillä, että tämmösen nuoren pelaajan nivelet tarvitsevat palautumisaikaa rankan kauden jälkeen. Riku on Obella. Ei mitään hajoa mistä heittää, mutta... Oi vittu! Mä oon just tänne sisälle. Tossa on kiekko. Se olisi igleputti. Tähän on tavaraa tiellä. Tässä olisi niinku ihme, jos tää menee sisään. Mutta aika lähellä. Mutta oivan Wonderkind from Veikkola, Suomi. And he takes eagle. Tässä videossa on kyllä käynyt kaikenlaista. Vähän kaikki. Jos mun bagi kierähtää tosta tonne mutaan, niin sä lennät mukaan. Jaa! Auto edes. Näin. Oksia ei ole. Ihan täykkä. Olepa tyntä heitä. Silleen aika mielenkiintoinen ratkaisu heittää puuhu. Hyvä putti. Oh. Ei huono. Ei yhtä. Jees. Tää olisi mun vuoden viimeinen väylä todennäköisesti. 82 metriä alamäkeä. Lopetetaan vaikka hollarilla. Rakkaat katsojat, tässä on tunteita. Kokemuksia, muistoja. Et voi nauraa. Mä koitan tässä niinku luoda tätä niinku ilmapiiriä. Koko kausi. Mä heitän tän ihan surkeasti. Huipentuu tähän kohtaan. Mä en vittu pysty. Noniin, uusi yritys. Jep. Mun viimeinen väylä. Tänä vuonna. No oliko vörtti? Siis tää ei enää tarkennu, kun tää on niin... Jep, jep. Ja näin! Saadaan mun Frisbee Golf -kierrokset pakettiin tältä vuodelta. Kiitos, kun katsoitte videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro!